Vautsi, kiitos Aleksi ja musatiimi, mikä veto. Come on. Kiva nähdä hei kaikkia tänään sunnuntaina. Mikä fiilis? Sun mielestä kiva olla sunnuntaina homie sunnuntai. Sä voit vähän nyökkäillä siinä, oot samaa mieltä. On kiva olla seurakunnassa, jos oot sitä mieltä. Mä en tiedä sunnuntaista, millaisia ne on ollut ennen hommia, mutta mä ainakin aina nukuin vaan aivan liian pitkään ja se oli vaan seuraava päivä ja arkea ja mitä ikinä siellä nyt olikaan tulossa, mutta sairaan kiva nähdä jokaista ja iso etuoikeus päästä puhumaan teille. Itse asiassa musta tuntuu, että mulla on aivan liikaa aikaa tässä. Yleensä on ollut ehkä maksimissaan 10 minuuttia ja nyt saadaan chillata oikein kunnolla ja vähän yhdessä uppoutuu perheenä, katsoo vähän, että mitä Jumala ehkä haluaa puhua meille tänään ja mitä Jumala on laskenut mun sydämelle. Mä oon tosi innoissaan siitä ja mä uskon, että tulee mitään hauskaa. Ainakin jos ei kellään muulla, niin mulla on omaa kivaa täällä. Täällä on, niin kuin Aleksi tuossa mainittikin, meidän jyyteistä, eli meidän nuorista. Mä olisin nuorisopastorina täällä. Täytyy sanoa, että se on ehkä paras homma, mitä voit vaan tehdä maan päällä, ainakin mulle nimittäin. Silloin jopa kun mä aloitin, ennen kuin mä olin aloittanut nuorisopastorina, Homin alkutaipaleella, Johannesen Niklas tuli mulle tämän kysymyksen kanssa, että hei, että me haluttaisiin tehdä sitä Homin nuorisopastori. Ja sanoi silloin, että sun tärkein tehtävä, Jaska, on pitää hauskaa. Pystytkö sä siihen? Kokeillaan, en tiedä. Mutta täytyy, mä oon iso shoutoutit meidän nuorille, jotka on kakkosrivin ottanut haltuun. Jos sä et tiedä, mitä shoutout tarkoittaa, niin sit ei tarvikaan, et ole välttämättä enää niin nuori. Mutta ei se mitään, se on ihan okei. Mä saarnaan tänään myös muillekin kuin meidän upeille nuorille. Ja mä en tiedä, oliko sä viime sunnuntaina, mutta meillä oli alkoi tämmönen saarnasarja nimeltä Muuttumaton. Muuttumaton ja pastori Johannes puhuu upeasti siitä, kuinka Jumala on meidän sielun täyteys. Ja mä uskon, että toi tuli aika hyvään saumaan nyt, nimittäin kuten olette varmaan huomannut, niin talvi rupeaa pikkuhiljaa tulemaan. Hyi. Talvi on täällä. Ja tiedättekö mistä itse asiassa tietää, että talvi on tullut ja joulu lähestyy? Tietää siitä, kun mä menin viime viikolla kauppaan, niin mä näin siellä joulukalentereita. Mä olin sellainen, että come on, nyt on lokakuu, että kuka haluaa ostaa sen suklaakalenteri kiusaamaan sinne hyllyyn niin 8 kuukaudeksi. En mä ainakaan ikinä pysty siihen, että mä söisin yhden suklaan päivästä, että mä odottaisin ainakaan 2 kuukautta. Hyvänen aika. Kuka se ostanut haluaa. Mutta siksi mä uskon, että tää tuli hyvään saumaan, koska me puhutaan paljon täyteydestä ja siitä, että millainen Jumala meillä on, että Jeesus on oikeasti se, mitä me ollaan etsitty, meidän sielun syvin täyttymys tässä masentavassa talven ja syksyn välimaastoajassakin. Sä voit ottaa sun raamattu esiin. Ootteko te valmiita sanaa? Tiedättekö, mä oon niin liekeistä, että mä oon todella innoissani. Sä voit ottaa sun siinä kun otat raamattua esiin, sulla ei tarvitse olla raamattua, ei haittaa, se tulee tuonne screenille. Matteuksen evankeliumin luku 8 ja jae 1 sieltä. Ja siinä samalla kun kaivelet muistiinpanon välineitä, niin katsopa sun naapuria ja sano sille, että mä rukoilin koko viikon, että mä istuisin just sun vieressä. Okei, ja nyt voitte lopettaa. Ei vaan. Matteuksen evankeliumin luku 8, jae 1-4, jos on muistiinpano, niin ota ylös. Ei ole pakko ottaa muistiinpanoja, mutta taivaassa niitä sitten kysytään. Parempi olla jotain takataskussa. Ei vaan. Kun Jeesus tuli alas vuorelta, häntä seurasi suuri joukko ihmisiä. Hänen luokseen tuli silloin spitaalinen mies. Heittäytyi maahan hänen eteensä ja sanoi, Herra, jos tahdot, sinä voit puhdistaa minut. Jeesus ojensi kätensä, kosketti häntä ja sanoi, minä tahdon, puhdistu. Ja heti mies puhdistui spitaalistaan. Jeesus sanoi hänelle, varo ette puhu tästä kenellekään, mutta mene näyttämään itsesi papille ja uhraa Mooseksen säätämä uhrilahja todisteeksi puhdistumisestasi. Amen. Siunataan vielä sanaa ennen kuin mennään siihen sen enempää. Rakas Jeesus, kiitos, että sä oot täällä tänään ja me saadaan oikeasti oppia jotain susta ja jotenkin kuulla ja
ehkä kokea se, että kuinka sä oot meidän sielun syvin täyttymys ja kuinka sä oot luvannut niin paljon meille. Mä pyydän, että sais oikein upota ihmisten sydämiin tänään Jeesus suoraan sun sydämeltä. Ja kiitos rakas Jeesus siitä, että kun talvi tulee, niin nurmikentät peittyy lumella ja kaukalot jäällä. Ja kaikki futaritkin sanoo amen. Amen. Kerrankin on lätkän pelaaja mikin varressa, niin täältä tulee se. Mun otsikko on tänään sellainen kuin se on tarttuvaa. Sulla on jo itekin. Se on tarttuvaa. Se on tarttuvaa. Sä voit sanoa sun naapurille, että se on tarttuvaa. Mikä on, palataan siihen ihan kohta, mutta onks okei, jos mä kerron mun lapsuudesta pienen story, parikin ehkä pikkustoria? Mun puheessa, kun te elää mukana, saat huutaa aamen tai jyytit tietää, että te osaatte olla harjoitellut tätä, voitte näyttää esimerkkiä. Mutta kun mä olin pieni, niin mä olin aika lailla vähän niin kuin kaikki muutkin lapset. Niin lapsethan on aika sellaisia vilpittömiä, eikö totta? Lapset on aika sellaisia, ehkä vois sanoa, että jopa vähän tyhmiä, ei millään pahalla, jos sulla on lapsia, mutta sehän on fakta. Se on hyvä, että ne on niin vilpittömiä, se on upeata katsottavaa, mutta mä olin myös lapsena tollanen, mä en oikein osannut valehdella. Mä en tiedä, onko se kovin paha juttu, mutta mä en hirveästi edes yrittänytkään valehdella, koska mä tiesin jotenkin, että jos mä sanon mun isälle jotain ja se valetta, niin mä oon jotenkin, se näkee niin mun läpi tai äiti, niin molemmat, mä en vaan niin pystynyt siihen. Ja kerran muun muassa isä sanoi aika tiukasti meille silloin, että pojat ette sitten enää koskaan jätä sitä vessanpöntön välikantta nostamatta. Tai muuten tulee tuperapina, että mä en jaksa pyyhkiä pissaroiskeita sieltä, että ette enää koskaan jätä sitä nostamatta. Ja minä sitten eräänä päivänä soitin iskälle kauhuissani, että iskä, mä en tiedä, voit sä ikinä antaa mulle anteeksi. Jotain kauheeta on tapahtunut ja iskä on varmaan miettinyt, että kenet sä oot tappanut. Mitä siellä on tapahtunut? Ja mä oon sitten, että iskä, kun sä kiesit, että mä sais pissata niin, että se vessanpöntön välikansi siinä, mutta mä tein sen, vaikka sä kielsit mua. Mä silti tein sen. Ja iskä sitten varmaan pokkaa pidelle oli siinä, että no, hyvä kun soitit. Olit rehellinen ja tunnustit, että muistat ensi kerralla sitten, että ehkä se on ihan okei. Ja tosta syystä, että mä olin aika tollanen, mä en osannut oikein valehdella, niin mä en myöskään oikein osannut lintsata, mä en oikein uskaltanut lintsata koulusta. Ja Jyyti totta kai esimerkiksi älkää lintsatko koulusta, nuoret tiedätte, eikä kukaan muukaan, joka käy koulua. Varsinkin ala-asteella, niin mulla oli tällainen, mä en oikein tiennyt miten lintsata, mutta kaikkihan meistä tietää, että yksi ja ainut semmonen hyvä syy oikeesti olla joskus pois koulusta on se, että jos sä oot kipeä. Eikö? Jos suhun on tarttunut jotain, joku tauti on tarttunut suhun, niin se oli hyvä syy. Ja kuinka moni tietää, että siitä seurasi ainakin 2 vapaapäivää. Yksi siihen, että vähintään yksi, että sä sairastat se, ja toinen siihen, että sä toivut siitä. Varmaan. Nykyään katsot varmaan Netflixiä sen koko päivän. Mutta mä sitten rupesin pienenä lapsen aivoilla 1+1 on 2 ajattelulla miettimään, kun mä en halua mennä kouluun. Ja jos mä olisin kipeä, mun ei tarvis mennä kouluun. Eli mun on parempi siis hommata itteni kipeäksi. Eikö? Loogista, 1+1 on 2 ajattelua. No, mä sitten olin kuullut äitille joskus sanonut ja iskää täällä, älä pukeudut kunnolla sitten talvella, että et sä et vaan tuu kipeäksi, et vaan vilustu. Ja minähän käytin sitä hyväkseni tällä kertaa. Mä menin ulos teepaita päällä tammi-helmikuussa, ehkä menin vähän X-hyppyjä siellä, että nyt, jos koska mä tuun kipeäksi, mun on pakko sairastua nyt. Mä haluan olla pois koulusta, mä en jaksa. Sitten mä haluan sen ekstra viikonlopun sinne mun keskelle viikkoa. Ja siellä mä olin kylmässä, kunnes mulla ei riittänyt vielä sekään, että ei mä varmaan tuu tästäkään kipeäksi. Mä näin lumihangen, mä olin, että ei vitsi, nyt mä keksin, mä lähdin lataamaan, tiettekö, vauhtia, otin pipon pois päästä, jos mulla oli sellainen, ja olin, että nyt muuten mennään, lähdin juokseen niin kuin mikäkin raivohärkä kohti tätä lumikasaa, ja työnsin mun pään suoraan sinne lumikasaan, ja mun muu kroppa oli ulkona lumihangesta, mun pää oli siellä sisällä, ja mä olin, että jos nyt en tuu kipeäksi, niin en sitten koskaan. Ja siellä en tiedä, aikani vietin 5-10 minuuttia, en tiedä. Onneksi ei tullut mitään pysyviä vaurioita pääkoppaan ainakaan todistetusti. Voit olla ehkä eri mieltä, jos kuuntelet mua siellä, mutta
kaikkihan meistä tietää, että eihän se nyt ole kivaa sitten, kun sä tartut. Eihän se ole kivaa, sit kun sä oikeesti sairastut. Sä oot vähän niinku likan, sulla on hiki, sä oot likainen ja sun pitää olla vähän eristyksissä, eikö totta? Ainut mikä ihmiskontakti sulle voi tulla on se, että joku heittää sulle jaffapullon sinne aina silloin tällä. Mä en tiedä kuinka moni on juonut oksennusta, olisi aina jaffaa. Mä en tiedä mikä juttu se on, miksei kokista. Kokis on paljon parempaa, eikö? Mutta jaffa oli se juttu aina. Ja miksi mä kerron tää? On se, että me ymmärrettäisiin, mikä toi spitaalisen tilanne tuossa tarinassa oli ja miten noi juutalaiset näki tuossa spitaalisen. Eli tohon aikaan, 3. Mooseksen kirjassa, kun on annettu Jumalan laki, mitä ihmisten tuli noudattaa, niin siellä on aika tarkka yksi tämmönen luku. Siellä on säädetty tarkkaan, että miten spitaali voi tunnistaa. Se on tämmönen ihosairaus, sellainen iho meni vereslihalle ja sun ruumiin osat rupesi pikkuhiljaa putoilemaan käytännössä. Niin se oli todella paha sairaus. Ja noi spitaaliset, niin niiden piti olla muiden spitaalisten kanssa. Niiden piti olla eristyksissä, niiden piti olla jossain, missä ne ei vaan tartuttaisi ketään, koska se spitaali oli tietenkin tarttuva tauti. Tuossa tarinassa me huomataan, että Jeesus koskettaa spitaalista ja parantaa tuon spitaalisen, mutta mä uskon, että tuossa tarinassa on aika paljon enemmän. Tuossa on muutamia yksityiskohtia, mitä me voidaan vähän tarkastella. Muutamia yksityiskohtia. Muun muassa tuossa sanotaan, jos saadaan Raamatun paikka vielä esiin, siellä sanotaan, että kun Jeesus tuli alas vuorelta. No mitä Jeesus teki vuorella? Vuori tohon aikaan symboloi, se oli vähän tämmöinen paikka, missä noiden juutalaisten tämmöiset sankarit, supersankarit, esihistorialliset tyypit, Moosekset ja kumppanit, niin ne kohtas Jumalaa, ne nousi vuorelle kohtaamaan Jumalaa. No, miten Jeesus teki tuolla vuorella, jos me kelattais pari lukua taaksepäin, me nähtäis, että siellä Jeesus vie kansan vuorelle ja siellä Jeesus saarnaa tämmöisen kuin vuorisaarna. Vuorisaarna oli sellainen saarna, missä Jeesus kertoo muun muassa 10 käskystä. 10 käskystä aika paljon. Siellä on paljon muutakin. Siellä on kultainen käsky, tää rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja paljon hyvää settiä. Voisi sanoa, että se on tommonen vuosisadan saarna. No, kun Jeesus saarnasi tuolla vuorisaarnaa, niin tulee ikään kuin sen pääpointti. Mikä Jeesuksen pääpointti tuossa saarnassa oli, ja se kesti ehkä muutaman päivän, oli se, että se sanoi muun muassa jossain vaiheessa, että 10 käskystä, että teille on sanottu, että älä tapa, mutta mä sanon teille, että jos sä oot sanonut sun veljeäs hulluksi, niin sä oot jo syyllistynyt ton lain rikkomiseen. Tai että teille on sanottu, että älä tee aviorikosta, mutta mä sanon teille, että jos sä oot kattunut naista himoite, niin silloin sä oot syyllistynyt ton lain rikkomiseen sun sydämessäsi. Ja lopuksi jos vetää sun pohjanoteerauksen, että kaikessa olkaa täydellisiä, niin kuin teidän taivallinen isänne on täydellinen. Tää on todella paha tilanne nyt jättää tää saarna tähän. Hyvää sunnuntaita. Nähdään ensi viikolla. Mutta Jeesus siis tekee selväksi tuolla vuorella, että okei, kukaan teistä ihmisistä ei pysty täyttämään tätä lakia. Jeesus ikään kuin julistaa oman lakinsa tuolla vuorella. Sitten Jeesus tulee alas sitä vuorelta, kävelee ja kohtaa jotain kuvottavaa ja ällöttävää noiden juutalaisten mielestä, eli spitaalisen. No, jos sä oot kattonut Egyptin prinssiä tai lukenut Raamattua, niin sä ehkä jotenkin osaat yhdistää hetkonen, että oli toinenkin kaveri, joka joskus tuli lain kanssa alas vuorelta ja kohtasi jotain ällöttävää. Nimittäin Mooses tuli laintaulujen kanssa. Kaikki me ollaan nähty ehkä joskus semmoiset 12 laintaulua, isoa taulua, mitä Mooses kantaa. En tiedä miksi Mooses kävelee tällä taululla, mutta mennään sillä. Mooses tuli alas sieltä laintaulujen kanssa, minkä Jumala oli itse antanut, sillä Jumala oli itse kirjoittanut ne laintaulut ja antanut Moosekselle. Mooses tulee alas ja mitä se näkee? Siellä on kansa, joka palvoo kultaista vasikkaa, kullasta tehtyä vasikkaa. Ja on siellä ihan heittänyt vaatteet lentää jossain, niillä on crazy meininki. Se on jotain likasta ja ällöttävää. Ja mitä Mooses tekee? Mooses rikkoo noin laintaulut siihen paikkaan, mikä ei ehkä ollut mikään paras veto Moosekselta, oli Jumalan itseensä kirjoittamat, me en tiedä. Ja me en nyt lähde tuomittamaan, mutta ne oli varmaan semi-arvokkaat, en tiedä. Mutta kuitenkin Mooses rikkoo noin laintaulut ja ottaa tuon kultaisen vasikan, murskaa sen muusiksi, semmoiseksi pölyksi ja levittelee juomaa ja pistää ihmiset juomaan kirjaimellisesti niiden oman rangaistuksen. Toi oli sitä aikaa, toi ei ole se, missä me eletään. Mä en nyt hae mitään vasikkaa tähän, älkää huolta. Jeesus taas, kun Jeesus tuli alas sen vuorelta,
Jeesus tuli alas, missä se julisti sellainen, niin Jeesus ei tullut rikkomaan, eikä hajottamaan, eikä rankaisemaan, vaan Jeesus tuli parantamaan ja eheyttämään ja itse asiassa kärsimään meidän rangaistuksen, juomaan meidän rangaistuksen ristillä, koska me ei itse pystytty siihen. Me ei itse pystytty siihen, niin kuin Jeesus julisti tuolla vuorella. Ja Jeesus tossa jopa, että se kätelee vuorta alas, niin osoittaa sen, että nyt on tullut aika, kun ihmisten ei tarvitse enää tulla johonkin paikkaan. Ihmisten ei tarvitse kiivetä jollekin vuorelle kohtaamaan Jumalaa, vaan Jumala tuli alas. Jumala tuli alas kohtaamaan ihmisiä. No toi tarina jatkuu. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Jeesus lähestyy tuosta spitaalista. Ja toi juutalainen yleisö tuossa vaiheessa, ne on sen ottaa 2 askelta taaksepäin. Spitaalinen! Hyi! Jeesus, mitä sä teet? Jeesus ei tee tollaista. Jeesus lähestyy tuota spitaalista ja koskettaa sitä ja parantaa sen. Jos sä oot juutalainen ja sä katsot tuota tilannetta, niin sä oot sellainen, Jeesus, mitä vitsiä? Mitä sä oikein teet? Koska lain mukaan, niin kuin me todettiin tuossa alussa, niin spitaali oli epäpuhdasta. Ja se, mikä oli epäpuhdasta, oli tarttuvaa. Ja siksi siihen ei saanut koskea. Se oli kielletty. Laki oli kieltänyt sen. Mitä tässä tapahtui? Ja juutalaiset ajattelivat, että Jeesus, eikö sun pitänyt olla se, joka ei riko lakia? Viime viikolla me kuultiin pastori Johannes sanoi, että opetti sitä, että Jeesus sanoi, että mä oon tullut täyttämään lain. No, mutta mitä tässä tapahtui? Eikö se rikoksen lakia? Jeesus. Jeesus koskettaa sitä. Jotkut sanoo, että Jeesus kosketti sitä sen takia, että sen piti parantaa sen, mutta ei pidä paikkaansa, koska heti seuraava tarina Raamatussa on sellainen, missä Jeesus vaan lähettää sanansa ja sairas paranee. Miksi Jeesus koski sitä? Koska se halusi. Siinä kaikkien edessä. Mä en tiedä, ootko sä sellainen tyyppi, että sä näet kylti, että älä kävele nurmikolta, sä oot ensimmäisenä siellä. Mä oon ainakin, me oltiin kerran museossa, en vapaaehtoisesti, mutta me oltiin museossa meidän lukiosta mun yhden kaverin kanssa. Ja sit siellä me lähdettiin, kun oppaalla liikuvat jutut, niin me lähdettiin vetämään sitä omia reittejämme. Ja sitten tultiin tämmöiseen kirjastohuoneeseen ja siellä oli paljon kirjoja. Mä olin, että vanhoja raamattuja. Menin vanhoja raamattuja luokse ja siellä oli sit nauhat niiden edessä. Sitten kaveri, mä olin koskeessa niitä ja kaveri oli että oot sä ihan varma, että niihin saa koskemaan? Dude! Sana on tehty luettavaksi. Otin ne vanhat raamatut sieltä, aloin kopeloimaan, koskemaan niihin. Etin hetken päästä se opas tulee siihen huoneeseen. Että tässä huoneessa ihan kaikki näihin kirjoihin voitte vapaasti koskea ja voitte lueskella niitä. Mä oon, no niin, minähän sanoin. Paitsi noihin vanhoihin raamattuihin. Ne on niin arvokkaita ja hauraita ja vanhoja, että kun niitä käsitellään, ne otetaan silkkihansikkaan ja pinsetit, joilla käännellään sivuja. Mä vaan, että juu, valvontakameroita joka kulmassa, tämä poika lähti nyt. Miksi Jeesus koskee? Jeesus halusi koskettaa tuota. Ja lain mukaan se, mikä oli epäpuhdasta, oli tarttuvaa. Mutta nyt, mitä me luetaan jotain aivan muuta. Me luetaan, että Jeesus on puhdistautunut spitaalissa. Eli nyt ensimmäistä kertaa koko ihmiskunnan historiassa se, mikä oli puhdasta, teki epäpuhtaasta puhdasta. Mitä tää tarkoittaa? Jeesus, mitä sä yrität sanoa meille? Sä tuut alas tuolta vuorelta, missä sä oot just julistanut sun lakia ja sanonut, että te ette siihen pysty. Mä tuun alas vuorelta ja kohtaat jotain kuvottavaa ja sä kosket siihen ja puhdistat sen. Ja mä uskon, että Jeesus yrittää tässä sanoa, teikö tuolle juutalaiselle yleisölle ja meille, että luuletteko te, että tää tauti, mikä tässä miehessä on tämän ulkopuolella, luuletteko, että se on paha? Ei tässä ole kyse siitä, että tämä on demonstraatio siitä, mitä mä haluan tehdä koko ihmiskunnalle. Että ei se ole jotain paljon pahempaa sisällä. Sitä kutsutaan synniksi. Synti oli tullut maailmaan ja siitä on tarttunut, siitä on tarttunut ahdistusta, masennusta, negatiivisuutta, syyllisyyttä. Ne ei ole Jumalasta, nuo asiat. Ei, koska vaan Jeesus tuli alas, että se voisi sanoa, että näytä mitä sun on tarttunut. Näytä mitä sun on tarttunut ja anna mä kosken sitä. Anna mä tuon lähelle. Anna mä tuon rauhan sun rauhattomuuteen. Mikä se on, mitä suhun on tarttunut? Onko se rauhattomuus? Se tuo rauhan siihen. Onko se ilottomuus? Anna mä koskea tuon ilon sun suruun ja ilottomuuteen. Onko se tyhjyys Suomen syksyn keskellä? Anna mä tuon
täyteyden sinne. Anna mä tuun ja kosken sua. Anna mä tuun lähelle. Ja toi tossa todistaa jotain. Tiedätkö, Jeesus sanoo tossa jotain, että se mikä on epäpuhdasta ei ole enää tarttuvinta. Vaan se mikä mussa on paljon tarttuvampaa. Mitä musta tarttuu on rauha ja ilo ja rakkaus ja armo ja kaikkia näitä. Jeesus. Se mikä Jeesuksessa on paljon voimakkaampaa kuin se mikä mikään on. Jeesuksen puhdas on voimakkaampaa kuin epäpuhdas. Eikö nyt kun Jeesus on koskettanut sua, antanut sulle nuo asiat, jos sä oot kristitty, niin sulla on oikeus tehdä noihin juttuihin. Sulla on oikeus uskoa siihen, että ei vitsi, mä oon vanhurskas, mä oon puhdas, mä oon pyhä, ja mä oon ehjä, ja mä oon rakastettu, ja mulla voi olla rauha, ja mulla voi olla ilo, ja mulla voi olla täyteys oikeasti mun sydämessä. Mulla ei tarvi olla tyhjä olla. Eikö toi, että Jeesus on tarttuvaa, se muuttaa aika paljon. Se muuttaa aika paljon sitä, miten me kasvataan meidän lapset ehkä. Voi pikku Pekka, varo, maailma paha paikka. Varo, ei. Kauhean tarkoittaa. Ei sun tarvitse kasvattaa sun pikku Pekkaa tolla tavalla. Ei sun tarvitse varoa, voiko tää maailma on paha paikka. Ei, jotain suurempaa ja voimakkaampaa asuu sussa. Tai paljon vahvempaa ja paljon upeampaa asuu sussa. Jeesus, asuu pyhä henki, asuu sussa. Sä oot ottanut Jeesuksen vastaan ja se on paljon voimakkaampaa ja tarttuvampaa kuin mikään. 1. Johanneksen kirje, luku 4 ja 4 sanoo, että saadaan screenille. Sillä tuolta jostain, lapset, te olette Jumalasta, te olette voittaneet tuon väärät profeetat, sillä hän, joka on teissä, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Nyt kun sä meet epäpuhtaisiin tilanteisiin, tekee sun puhdas on jotain niin vahvaa, että se tekee siitä puhdasta. Sun ilo on jotain niin tarttuvaa, että sä saat ilo surullisimmallekin tyypeille. Se täyteys, mikä sussa on, niin kuin Daavid sanoo psalmissa, että mun kuppi ylitse vuotaa. Se ylitse vuotaa, niin että muutkin täyttyy. Muillakin on semmonen olo. Nyt ehkä sä oot kuunnellut tässä tämän viikon, tai tämän pienen hetken, mitä on tässä puhunut. Ja viime viikolla ehkä siitä kuulit pastori Johanneksen puhua, että okei, että Jumala on se, mitä me ollaan etsitty. Mutta sä vaan ajattelit jotenkin, että ei toi riitä. Miten mä pääsen jotenkin tohon, että mä ymmärtäisin ton täyteyden tai ton kaikki, mitä meillä on luvattu. Miten? Ei toi riitä. Mä haluan sanoa sulle, että mä oon ollut joskus tollaisessa tilanteessa. Mä oon ollut joskus siinä, että musta tuntuu, että vaan jostain musta riippumattomista asioista mulla vaan on jotenkin tyhjällä. Miksi mulla on ehkä sunnuntaina hyvä olla, mutta vitsi maanantaina niin jotain. Miksi mulla on näin tyhjällä? Miksi musta tuntuu tältä? Miksi musta ei tunnu sitä, että mun olisi tarttunut nyt Jeesuksesta jotain upeata? Tai täyteyttä tai rauhaa? Miten mä voin päästä tuohon, niin mä haluan rohkaista sua, että toi tarina kantaa ihan kaiken. Että miten löytää, vois sanoa, avaimen tyydytykseen, sisäiseen tyydytykseen. Mitä toi spitaalinen teki? Se oli epäilemättä kokeillut kaikki konstit. Se oli epätoivoinen, jos voisi sanoa. Se oli ehkä mennyt ja yrittänyt etsiä lääkettä jostain muualta. Ja se oli vaan nyt kuullut tosta voimasta, joka ehkä voisi parantaa se. Ja nyt se tulee Jeesuksen eteen, että vitsi Jeesus, mä oon epätoivoinen. Mä oon epämuodostunut. Sen ruumiinosa putoilee sen päältä. Niin mitä muuta tolla spitaalisella oli? Ja mitä muuta toi spitaalinen teki, kun heittäytyi Jeesuksen eteen? Ja oli sellainen, että tarvii Jumala sua. Mä en pysty täyttää itse tätä aukkoa. Mä en pysty saavuttaa itse noita juttuja, vaikka kuinka mä yrittäisin ja meditoisin ja... En mä pysty itse parantamaan sitä, mikä musta on, mutta se, mikä Jeesuksessa on, niin se voi parantaa sen, se voi täyttää sen, se voi tartuttaa nuo asiat.
suhu ja muuhun, tohon spitaaliseen. Ja mä uskon, että kun toi spitaalinen on tossa maassa ja toi juutalainen yleisö katso sitä, niin ne on varmaan mennyt sillä lailla, että wow, mun pitää päästä tohon paikkaan. Mä haluan päästä tohon paikkaan, missä mä oon ollut naamallani epätoivoisena Jeesuksen edestä. Mä tarvin sua. Mä en pysty tähän itse. Ja siinä mä uskon ton avain tyydytykseen ja täyteyteen. Viimeisenä, jos mä saan pyytää, bändi voi ruveta tulee lavalle pikkuhiljaa. Viimeisenä, mitä Jeesus sanoo tuolle spitaaliselle on se, että Jeesus sanoo sille, että mene ja uhraa uhri nyt Moosekselle ja papille todistaa, että sä oot puhdas. Miksi Jeesus sanoi noin? Miksi sen piti mennä uhraamaan? Mä uskon, että Jeesus ymmärsi sen ajan tilanteen, missä oltiin ja sanoi tolle miehelle, että nyt mene ja elä sun elämääsi. Nyt mene ja elä sitä elämää, mihin mä oon sun tarkoittanut. Mä en luonut sulle spitaalia. Ei Jumala koskaan luonut meille spitaalia, eikä Jumala koskaan luonut meille pahaa oloa tai tyhjää oloa sun maanantaina. Ei Jumala luonut paratiisiin noita asioita. Ei. Mitä Jumala on luonut on rauha ja armo ja rakkaus ja se, että sulla voisi olla hyvä olla. Ja nyt Jumala sanoo, Jeesus sanoo tulle, että mene ja elä sitä elämää, mihin mä oon alun perin tarkoittanut. Mä tulin alas, koska sä et pystynyt siihen, että sä voisit elää nyt sun elämää sen takia, että mä otin sen, mitä sulle kuuluu. Jeesus päästää ton miehen menemään. Mene ja elä sun elämääsi. Jumala rakastaa sen niin paljon, meitä jokaista niin paljon just sellaisena kuin me ollaan, mutta aivan liikaa, että se jättäisi meidät sellaiseksi. Ja ei ole kyse meistä, ei ole kyse sitä, että me yritettäisiin jotenkin, ei sitä koskaan ollut. Vaan siitä, että me ottaa vastaan, tajutaan, että vitsi, me tarvitaan Jumalaa, me tarvitaan jotain, joka tartuttaa meidät, että me voidaan lähteä tartuttaa se kaikkiin. Teikö evankeliumi, se on viehättävää, se on upeaa, se on kaunista ja sellainen on meidän Jeesus ja sellainen on meidän Jumala. Ja Jeesus tuli, että se voisi korjata rikkinäiset asiat eikä hajottaa mitään. Ja se, että se koskee sua, se, että se koskee meihin on vaan siksi, että se haluaa. Vaan siksi, että se rakastaa sua niin paljon. Ja se, että se tulee lähelle ja haluaa suhteen sunkaan vaan siksi, koska sen rakkaudella ihmiskuntaa kohtaan ei ole rajoja. Sille ei voi laittaa raja-aitoja eikä mitään. Jeesuksen rakkaus on niin hullua ja järjetöntä ja typerää jopa joskus. Me ihmiset ollaan vähän sellaisia, välillä niin ei rakastettavia, mutta Jeesus vaan haluaa, että ei, tuu lähelle. Että se sun epäpuoli, se ei kuvota mua eikä se ällötä mua, ei todellakaan. Anna mä tuu ja kosketa, anna mä tuu, otan sut lähelle ja nyt sä voit elää täyttä ja upeata elämää. Jos saa pyytää, voidaan nousta seurakunta ylös. Lähdetään ihan just ylistää Jumalaa, mutta mä haluaisin siunata meidät jotenkin näiden aiheiden ympärille, tuohon täyteyteen oikeesti. Me voitais ymmärtää ehkä kokea se, että vitsi kuinka Jeesus haluaa olla lähellä ja koskettaa meitä. Se on okei kaikille. Yes. Sä voit nostaa sun kädet ilman, voidaan lähtee kohta ylistämään. Mä haluan siunata jokaista, että me jokainen voitais sisäistää nää, oikein ottaa nää meidän sydämeen, meidän arkeen, meidän huomiseen. Jeesus rakas, kiitos, että sä tulit 2000 vuotta sitten sun vuorelta alas, koska me ihmiset ei pysty pitää, että me ei pystytä taistelemaan Jeesus. Sitä syntiä vastaan ei pystytä taistelemaan vastaan, mutta jos sä oot tullut, että meillä voisi olla täytös, että meihin voisi tarttua se kaikki, mitä sä oot tarkoittanut meille, Jeesus. Että me voitais ymmärtää, että sun rakkaudessa on tarpeeksi meille, sun läheisyydessä ja siinä, että sä kosket meitä ja korjaat meidät ja tulet lähelle, että siinä on tarpeeksi siihen, että me voidaan olla ehjiä, me voidaan olla täynnä, me voidaan tartuttaa se sama kaikki meidän ympärillä oleviin, että me voidaan tuoda ylitse vuotta, että siinä on Jeesus tarpeeksi, että sä saat pyydä Jeesusta kosketa oikein tässä seuraavassa hetkessä. Näytä sun armoja, näytä sun rakkaus ja anna sun täytys. Anna meidän saada kokea, kuinka sä kosketat Jeesus meitä, mutta sä rakastat vaan meitä niin paljon. Jeesus.
täällä tänään, sä oot ehkä nähnyt, kokenut ensimmäisiä kertoja tai tällaista, on tullut seurakunta, joku sun kaveri on tuonut sut ja sä et ole ikinä oikein ottanut vastaan Jeesusta, mistä mä just puhuin, tosta upeasta, kauniista Jeesuksesta, joka haluaa meille pelkkää hyvää, niin mä haluan antaa sulle pian mahdollisuuden siihen, että sä voit ottaa vastaan Jeesuksen, ottaa vastaan sen anteeksiannon ja armon ja sen hyvyyden, mikä Jumala on tarjota sulle. Ja mä saan pyytää, jos suljettaisiin kaikki meidän silmät sillä, että antaa yksityis kaikille. Ja mä haluan sanoa sut, joka mietit, ehkä sun kaveri toi sut tänne tänään. Ja ehkä sä oot vaan, susta tuntuu, että hei vitsi, voisiko toi Jeesus olla seuraamisen arvoinen? Voisiko se olla vastaanottamisen arvon? Niin mä voin rohkaista sua, että Jeesus on parasta, mitä mä tiedän tässä elämässä. Täällä pelkää ottaa vastaan kaikkea sitä hyvää, mitä Jeesus on sulle tarjota. Nyt kun kaikilla on silmät suljettuina ja tässä hetkessä, missä sä oot ihan täyden yksityisyyden. Mä ainoastaan katsoin, että mä tiedän rukoilla sun puolesta. Sä voit nostaa kohta sun käden ylös ulkoiseksi merkiksi siitä, että hei, että mä haluan ottaa Jeesus sut vastaan. Mä lasken 3 ja sä voit nostaa silloin sun käden, jos sä oot täällä tänään ja sä ajattelet, että mä haluan ottaa vastaan Jeesuksen. Mä haluan ottaa vastaan sen armon, sen rakkauden. 1. Jeesus tiedätkö rakastaa sua. Jeesus rakastaa sua niin paljon, että se tuli, että sä voisit elää just susta upeata ja täyttä ja armon ja rakkauden täyteistä elämää, minkä Jumala on sulle tarkoittanut. 2. Raamattu sanoo, että pelastuksen päivä on tänään. Miksi ottaa huomiseen, jos tänään voi alkaa elämä ja voi alkaa seuraa oikeasti Jeesusta. 3. Voit nostaa sun käden nopeasti merkiksi. Kukaan ei tuossa täyden yksityisyyden ihan rauhassa. Voit rohkeasti nostaa sun käden ilmaan. Ei tarvii miettiä, että kuinka kattoo. Se on vaan merkki sulle ja sun ja Jumalan välillä, että vitsi mä haluan lähteä seuraamaan sua. Amen. Voitte avata silmät, seurakunta. Ja jos tehdään sillä että rukoillaan pelastusrukous seuraavaksi, sitä kutsutaan pelastusrukoukseksi ja siunataan se seuraavaksi. Kaikki rukoillaan toisessa yhdessä. Onko se okei koko seurakunnalle? Rukoillaan yhdessä toi rukous. Ja erityisesti sä, jos teit ton päätöksen tänään, sä nostat sun käden, sä haluat lähteä seuraamaan Jeesusta, niin rukoile tää rukous perässä. Rakas Jeesus, tänään tahdon antaa elämäni sun käsiin. Tiedän, että en pysty tähän yksin. Mut sä tulit, että mä voisin elää just sitä elämää, minkä sä oot mulle tarkoittanut. Tässä hetkessä, Jeesus, otan vastaan sun armon ja rakkauden ja anteeksiannon. Amen. Amen. Annetaanko iso käsi kaikille, jotka teki ratkaisun tänään. Amen. Jos joltakin vietiin tänään mattojalkoja.